Ootko koskaan pysähtynyt miettimään elämän tarkoitusta? Tai ootko pysähtynyt miettimään siitä, että mistä tämä kaikki maailman kaikkeus on tullut, missä me eletään ja mistä ihminen on peräisin? Mun mielestä tämä maailma ja ihminen, niiden rakenne ja toiminta, se on niin kuin aivan liian täydellistä ollakseen sattuman tulosta. Ja silloinhan se tarkoittaa sitä, että tämän aikaansaamisen, luomisen takana täytyy olla tämmöinen älykäs suunnittelija, eli Jumala. Todellakin maailma ja ihmiskunta on luotu. Ja Jumala loi meidät hänen yhteyteensä elämään. Mutta synti tuli Jumalan ja ihmisen väliin. Raamatun alkuluvuissa meille kerrotaan siitä luomisesta ja myöskin tästä syntilankemuksesta. Olen huomannut, että uskon asioista on haastavaa kertoa toiselle. Se tilanne on vähän niin kuin, että toinen itse vakuuttuneena, tässä tapauksessa vaikka minä, yritän selittää toiselle, että mä oon löytänyt jotakin erityistä. Mä oon löytänyt yhteyden Jumalaan. Ja mä oon löytänyt elämän tarkoituksen ja suuren rauhan, mitä mulla ei koskaan ollut. Ja semmoisen mielekkyyden, aivan älyttömän hyvä mielekkyyden tunne. Ja toinen henkilö, hän sitten kuuntelee ehkä hyvinkin kiinnostuneena, mutta sitten kuitenkaan se ei sytytä välttämättä sisältä hänessä mitään. Ja hän ehkä sitten ikään kuin olkapäitä kohauttaa ja lähtee jatkamaan matkaansa. Ihmiskunnalla on peite silmillään edelleenkin todellakin. Totuus on kadoksissa ja yhteys luojaan. Meillä kaikilla, jokaisella ihmisellä lähtökohtaisesti yhteys luojaan on poikki. Ja sen ongelman korjaantuminen ei ole pelkästään tiedon asia, pääntiedon asia. Sitä se ei ole pelkästään suinkaan. Ja valitettavasti näitä asioita on usein, niin kuin meillä suomalaisessakin yhteiskunnassa, tuotu esille hyvin pintapuolisesti ja usein rakkaudettomastikin. Ja meille on käynyt vähän niin kuin olisi saatu rokotus. Että tullut semmoinen niin kuin ikään kuin automaattinen reaktio, että uskoasiat ei mua kiinnosta, mä en halua kuulla, ei mun tarvitse kuulla. Mutta aivan erityistähän se on, jos on todellakin mahdollisuus saada elävä yhteys Jumalaan. Ja sitten siinä on kysymys. On kysymys yhteydestä Jumalaan, on kysymys uskosta, on kysymys Jumalan sanan uskomisesta. Meille on annettu Raamattu, Jumalan kirjoitettu sana. Meille on annettu Jumalan poika Jeesus uhriksi meidän syntiemme tähden. Silloin Golgatan ristillä 2000 vuotta sitten. Ja siihen liittyen Jumala itse sanoo Johanneksen evankeliumin 3. luvussa. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi, vaan hän saisi iankaikkisen elämän. Ja tämä usko, mikä tuossa mainittiin, se on lahja Jumalalta. Meidän ei tarvitse sitä itsestämme puristaa. Se ei ole meidän ajatustoimintamme tulos, vaan se on Jumalan armoa. Raamattu sanoo Efesolaiskirjeen 2. luvussa jae 8, sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, ette itsenne kautta. Se on Jumalan lahja. Mäpä kerron tässä, mulla vuosia sitten oli hyvin vakava elämänkriisi, joka todella pysäytti minut. Tulevaisuus huolestutti valtavasti. Ja sen myötä mä sitten päädyin lukemaan Raamattua. Mä olin aikaisemminkin ollut koko aikuisikäni tuttu Raamatun kanssa, mutta se todella pysäytti mut niin kuin kertaheitolla niin kuin uudella tavalla. Ja kun mä luin sitä Raamattua viikkojen ja kuukausien aikana, valtavat määrät,
niin se ihmeellisellä tavalla, se vaan niin kuin vaikutti minuun. Ja mä tulin yhä syvemmin niin kuin tuntemaan totuutta paljon syvällisemmin itsestäni, Jumalasta ja hänen niin kuin yhteyden kaipuustaan minua kohtaan. Ja todellakin on löytynyt uudella lailla niin kuin yhteys Jumalaan ja mielekkyys elämään. Niin, elämä. Jeesus sanoo itsestään, Johanneksen evankeliumi 14. luku jae 6. Hän sanoo, että minä olen tie, totuus ja elämä, eikä kukaan tule Isän luo muuta kuin minun kauttani. Minä olen tie, totuus ja elämä, hän sanoi itsestään. Hän on se tie, hän on tie eteenpäin kohti sitä ihmisen alkuperäistä tarkoitusta, mitä varten Jumala loi ihmisen elämään yhteydessään. Jeesuksessa meille tuodaan totuus myöskin monella tavalla. Totuus ihmisestä, niin kuin mä löysin, totuus Jumalasta, totuus monesta muusta tulevaisuudesta ja hänen Jumalan hyvästä tahdosta meitä kohtaan. Ja Jeesus on myös elämä. Hänen kanssa me voidaan niin kuin matkata yhdessä ja löydetään yhä enemmän sitä elämää, mitä hän on meille tarkoittanut ja valmistanut silloin, kun hän meidät loi, ihmisen loi. Ja hän todellakin haluaa antaa sun syntis anteeksi. Jeesus kykenee antamaan sun syntis anteeksi, koska hän on itse kantanut sinun syntiesi rangaistuksen Golgatan ristillä. Ja hän myös haluaa antaa sulle pyhän henkensä lahjaksi sun sisimpääsi, jotta sä voit kuulla hänen äänensä, jotta sä voit puhua hänelle, jotta sun usko voi vahvistua ja jotta se hänestä lähtevä elämä saa vaan niin kuin lisääntyä sinussa ja sinun kauttasi levitä edelleen. Ja mulle on ollut valtavan merkityksellistä löytää se mun elämäni tarkoitus ja tietää, mitä varten mä oon olemassa. Ja on tärkeää myöskin ollut tietää, löytää se, että mihin mä oon menossa. Ja nykyisin mulle tämä suhde Jumalaan ja sen suhteen vaaliminen, se on kaikkein tärkein asia mun elämässä. Tämä päivä voi olla sulle aivan erityinen päivä. Sulla on mahdollisuus antaa Jeesukselle se tilaisuus viedä sua siihen elämään, mitä sulle on tarkoitettu luomisessa ja mihin meillä on taas pääsy Jeesuksen kautta. Raamattu sanoo Roomalaiskirjan 10. luvussa, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Ja sana jokainen tarkoittaa itse kutakin meitä. Ja sanon sulle, että ota tänään askel tässä asiassa. Rukoile mun perässä kohta ääneen nämä rukouksen lyhyet lauseet, mitä mä tässä sanon. Toistan ne ääneen ja sanon ne koko sydämestäsi. Rakas Herra Jeesus, tule sydämeeni. Anna syntini anteeksi. Pese minut puhtaaksi. Vapauta minut. Kiitos Jeesus, että kuolit puolestani. Uskon Jeesus, että nousit ylös kuolleista. Ja uskon, että tulet vielä takaisin minua varten. Ja anna minulle halu etsiä Jumalaa, oppia tuntemaan Jumalaa yhä enemmän. Ja anna minulle halu kertoa Jeesuksesta muillekin. Jos sinä rukoilit koko sydämestäsi tämän rukouksen, niin minä voin sanoa sinulle, että Jumala on kuullut sinun rukouksesi ja hän on antanut kaikki sinun syntisi anteeksi. Ja sinä olet Jumalan lapsi. Haluan myös sanoa, että hän on antanut sulle sen pyhän hengen, mitä tässä myös rukoilit.
Ja tämä Pyhän Hengen ääni, ikään kuin ääni, niin on se sisälläsi kuuluva, koettavissa oleva ääni. Hento, mutta erityinen. Oot tarkkana sen kanssa. Hän haluaa johdattaa sinua kaikkeen hyvään. Ja haluan myös sanoa, että tämä Pyhän Hengen ääni ei koskaan toimi vastoin Raamatun sanaa. Raamattu on tärkeä asia ja suosittelen, jos et tunne Raamattua ennestä, niin aloittamaan vaikka Johanneksen evankeliumista. Ja jos sä tunnet muita uskovia, niin ole yhteydessä heihin. Ja jos sulla on joku seurakunta, johon olet tutustunut joskus, muistat semmoisen, ja se on tuntunut susta hyvältä, niin mene käymään siellä. Kiitos ajastasi ja toivotan sinulle Jumalan siunausta.